Jos vähän johdantoa asiaan, varmaan enimmäkseen tuttuakin, mutta haukihan on tosiaan avainlaji monissa vesistöissä. Että se on suurikasvuinen petokala, huippupeto yleensä ravintoverkossa, ja se tosiaan pystyy säätelemään tämmöisen top-down-säätelyn kautta näitä niin kuin saaliskalojen populaatioita ja sitten myös niiden käytöstä. Että mitä enemmän tai mitä vahvempi saalistus on, niin se totta kai vaikuttaa myös saaliskalojen määrään, mutta myös niiden käyttäytymiseen, että sillä on tämmöisiä suoria ja epäsuoria vaikutuksia siellä ravintoverkossa. Ja sitten mitä kalastus yleensä vaikuttaa, niin tietysti pyynnin määrä vaikuttaa, että mitä enemmän kalastetaan, niin sen enemmän sitä kalaa häviää, olettaen tietysti, että ne kalat sitä otetaan ruuaksi. Ja sitten tietysti koko valikoiva kalastus on toinen asia, että kalastus tuppaa olemaan tavalla tai toisella valikoivaa koon suhteen. Että esimerkiksi pyydykset valikoi, verkon solmuväli valikoi tietyn kokoista kalaa. Ja tietysti myös tämmöiset alamitta tai muut kalastuksen säätelyt ja myöskin niin kuin valikoi sitä, minkä kokoista kalaa sitten niin kuin siitä vesistöstä lähtee. Ja tietysti kalastus on myös lajien suhteen valikoimaa, että monet petokalalajit, hauki, ahven, kuha, taimen, lohi, on erittäin suosittuja sitten kalastajien keskuudessa. Ja mitä ongelmia tästä aiheuttaa tämmöinen kalastus tai ehkä enemmänkin ylikalastus, niin se voidaan jakaa tämmöiseen niin kuin kasvun ylikalastukseen. Eli jos kalat pyydetään liian pieninä, niin silloin ne ei kasva, eikä kun silloin heikennetään sitä kalakannan tuottopotentiaalia. Ja sitten on lisääntymisen ylikalastus, eli jos kutukanta on liian pieni tai kutevat kalat on liian pieniä, niin silloin niin kuin poikasten ja mädin laatu on sitten heikempi kuin silloin, että siellä olisi myös isoja kaloja siellä joukossa. Ja tämä on sitten johtanut sitten monesti, että joudutaan istuttamaan kalaa, kun luontaisesti on sitten kalaa ikään kuin liian vähän. Ja sitten myöskin tämmöinen johtaa, jos petokaloja pelkästään kalastetaan, niin kalasto tavallaan vinoutuu. Että petokaloja on vähän ja sitten särkikaloja paljon, ja täällä on tietysti tähän rehevöitymiskehitykseen sitten oma vaikutuksensa. Ja kuinka tämä koko valikoiva kalastus sitten käytännössä vaikuttaa näihin haukikantoihin, niin tämä Keskala-hankehan tässä jo lyhyesti esiteltiin. Tosiaan päärahoittajana se on vuodesta 2005-2014 hanke. Ja tosiaan päärahoittaja on tämmöinen Bergsrådet Bror Serlastius Stiftelse-säätiö, joka on tätä hanketta rahoittanut. Ja tavoitteena on tutkia, kuinka tämmöistä kalastaa voidaan niin kuin vaikuttaa ekologisesti kestävällä tasolla. Ja ollaan tutkittu näitä kalakantoja, hauki, ahven, kuhakantoja ja sitten myös sitä koko ekosysteemiä siinä ympärillä. Ja haukea ja ahventa ollaan tosiaan tutkittu tuolla Evolla, Hämeenlinnassa semmoisissa pienissä järvissä ja kuhaa sitten tämmöisillä eteläsuomalaisilla isommilla järvillä. Mutta tässä esityksessä tosiaan sitten käsittelen lyhyesti, että miten tämä meidän kalastuksen säätelykokeet, mitä ollaan siellä Evolla tehty, niin miten se näkyy näissä haujen populaatiokoossa ja biomassoissa, haukkannan rakenteessa, ravinnonkulutuksessa ja kasvussa. Ja sitten niin kuin emokoon vaikutus poikasten laatuun. Sitä käsitellään lyhyesti myös. Ja kantavana teemana tässä kaikessa on, että mikä on suurten yksilöiden merkitys siinä haukikannassa. Ja meidän tutkimusjärvistä tosiaan, meillä on yhteensä 4 tutkimusjärveä ollut tuolla Evolla, Hämeenlinnassa. Ne on pieniä, 2-14 hehtaarin järviä. Ja ne on ainoastaan tutkimuskäytössä, että siellä ei muuta kalastusta ole kuin meidän kalastus. Että ne on sinänsä ollut hallittavissa. Kaikki mitä siellä tapahtuu, niin kaikkea voidaan seurata. Ja sitten ne on tosiaan tummavetisiä, vähäravinteisia, eli ne on heikkotuottoisia, kalat kasvaa hitaasti, että sinne ei toivottavasti kukaan ole virittelemässä mitään kalastusmatkailuhanketta. Se ei ehkä eläisi siellä kovin hyvin. Ja tosiaan ne on voimakkaasti kerrastuneita kesällä, että siellä on yli 2-3 metriä, että siellä on happea, mikä tarkoittaa, että erityisesti isoille hauille ne on aika haastavat olosuhteet. Ja kalasto tosiaan hauki, ahven ja särki on kaikissa noissa järvissä. Mutta sitten muita lajeja on sitten vaihtelevasti lahnaa, salakkaa, madetta, siikaa, muikkua, suutaria. Tai tosiaan päälajit on niin hauki, ahven ja särki. Ja miten tätä ollaan sitten tutkittu, näitä haukikantoja? Niin meillä on vuodesta 2006 alkaen, ollaan tehty tämmöistä merkin takaisinpyyntitutkimusta.
Eli ollaan tämmöisellä yksilöllisellä T-bar-merkillä merkattu haukia, ja sitten ollaan niin kuin niiden populaatioita sitten tutkittu, populaatiokokoa selvitetty ja biomassoja ja kaikkia muuta. Ja tosiaan yhteensä 700 merkattua haukea on tuossa vuosien aikana, tai 700 haukea yhteensä on merkattu tuossa vuotien aikana, ja tosiaan niin kuin 2300 kertaa noin suurin piirtein ollaan saatu niin kuin haukisaaliksi tämän hankkeen aikana. Osa yhden kerran, mutta sitten osa useita kertoja, että ennätys taitaa olla 13 kertaa sama hauki saaliiksi. Ja sitten pyynti on tehty keväällä kutuaikana rysillä. Ja sitten siinä on myös noita ahvenkantojen seurata täytyy katiskoilla, niin sitten siihen samalla menee noita haukia. Että hauet on nälkäisiä kudun jälkeen ja menee katiskaan. Näyttää kalastajat, jotka olevan nälkäisiä toisinaan ilmeistä päätellä. Ja sitten tosiaan vapapyynnillä ollaan syksyllä pyydetty haukia ja sitten kesällä vaihtelevasti muilla menetelmillä. Ja myöskin talvella ollaan jäätä kalastettu sitten haukia. Ja sitten tähän varsinaiseen kalastuksen säätelyyn, mitä ollaan tehty. Meillä on ollut 2 erilaista kalastuksen säätelymallia. Että on ollut alamittasäätely, missä ollaan niin kuin yritetty poistaa vuosittain puolet yli 40-senttisten haukien biomassasta. Eli 40 senttiä on ollut se alamitta. Ja tällä tavalla niin kuin simuloidaan tämmöistä aika normaalia suomalaista kalastusta, missä kalat pyydetään aika pieninä. Ja sitten se pyynti kohdistuu kaikkiin sen alamitan ylittäviin yksilöihin. Ja sitten tosiaan 2 toisella järvellä on ollut tämmöinen välimittasäätely, että on ollut alamitta 40 senttiä ja ylämitta 65 senttiä. Ja se eroaa sillä tavalla tuosta alamittasäätelystä, että kaikki yli 65 senttiset hauet on vapautettu. Ja sitten tässä ollaan tarkkailtu, että mikä on ero sitten, että millaiset on vasteet haukikannastolla alamittasäätelyllä ja sitten välimittasäätelyllä. Eli käytännössä, että mikä se suurten yksilöiden vaikutus siellä populaatiossa on. Sitä täällä pyritään selvittämään. Ja tosiaan nuo kuvat kertoo sitten tosiaan siitä tuossa ylemmässä kuvassa, noin mitkä on punaisella merkitty. Niin täällä on niin kuin X-akselilla on tämä kalojen koko 5 sentin luokittain ja Y-akselilla on sitten sen koko luokan osuus siitä, prosentuaalinen osuus siitä populaatiosta. Eli kalastus näissä niin kohdistuu tällä punaisella merkittyyn osaan populaatiosta, vaikka täällä Majajärvellä kaikki yli 40 senttisiin ja täällä Haarajärvellä sitten taas 40-64 senttisiä haukia. Ja nämä isot hauet on tosiaan sitten vapautettu. Ja sitten hauen kulutusta ollaan laskeskeltu. Eli kulutuksella käytännössä tarkoittaa sitä, että kuinka paljon ja mitä se sieltä vesistöstä syö. Ja nimenomaan populaatiotasolla ollaan sitä tarkasteltu ja erityisesti se, että mitä isot hauet sieltä kuluttaa. Ja se jakautuu täällä sillä tavalla se hauen kulutus, että mitä se syö. Ahvenet, särjet, pohjaeläimet, muut mitä se syö. Osan se käyttää metaboliaa, eli ruumiin toimintoihin. Osan se käyttää sitten joko kasvuun tai lisääntymistuotteisiin. Ja osa sitten menee hävikkinä sitten ulosteiden mukana sitten, mitä se ei pysty käyttämään hyväksi, niin menee sitten vesistöön. Ja tämmöisellä bioenergeettisellä mallilla ollaan sitä hauen kulutusta mallinneltu ja kaikki tämmöistä optimilämpötiloista ja miten tämä energia siinä hauessa jakautuu, että kuinka paljon se käyttää mihinkään. Niin ollaan käytetty sitten noita vakioparametreja, mutta sitten nämä lämpötila ja kasvu- ja ravinnon käyttödata on ollut sitten meidän omista tutkimusjärvistä. Ja kalastuskuolleisuutena ollaan sitten, se on tunnettua, koska ne on vain tutkimuskäytössä. Se ollaan sitten, kuinka paljon ollaan sitten niitä haukeista kalasteltu. Ja luonnollisena kuolleisuutta ollaan sitten pidetty 10%. Ja sitten mennään tuloksiin, mitä ollaan sitten löydetty sieltä. Eli aloitetaan niin kuin hauen populaatioilla ja sitten tällä niin kuin välimittasäätelyllä. Niin, tuossa kuvaissa tosiaan tuo sininen viiva, se kertoo tuon niin kuin haukitiheydet yksilöä per hehtaaria eri vuosina. Ja nähdään, että ne on ollut sellaista luokkaa täällä Haarajärvellä noin 20 yksilöä per hehtaaria. Tosiaan siinä ei ole ollut, 2008 alkoi se poistopyynti, niin siinä ei ole ollut kyllä niin kuin suurta eroa. Että ei ole ollut juurikaan siihen vaikutusta. Eikä ollut myöskään biomassaa, mitä tämä tämmöinen palkki kertoo.
Mutta se mikä nähdään, niin tämä suurten yksilöiden osuus, eli tämä tummanpunainen tai rusehtava väri, niin se on laskenut, mutta ne on kuitenkin siellä niin kuin ollut olemassa koko tutkimuksen ajan. Samoin kuin täällä Haukijärvellä, että nähdään, että siellä on isot yksilöt on kuitenkin pysynyt siellä populaatiossa mukana tämän tutkimuksen ajan. Mutta sitten kun katsotaan alamittasäätelyjärviä, niin nähdään, että ne isot yksilöt, ne on hävinnyt sieltä kokonaan. Että vuonna 2012 ja 2013 niin niitä ei ole saatu näin ensimmäistäkään saaliksi, ne on kaikki poistettu sieltä. Eli ihan kalastuksen keinoin se ei kovinkaan monta vuotta, ainakaan tuommoisissa pienissä systeemeissä vaadi, kun sieltä tosiaan häviää kirjaimellisesti kaikki isot kalat. Ja se on aika dramaattinen muutos. Ja sitten tuolla Majajärvellä vielä näkee, että siellä on sekä tuo niin kuin populaatiokoko että biomassa on sitten myöskin laskenut todennäköisesti sen kalastuksen seurauksena. Ja tässä vähän niin kuin samaa asiaa sitten käsitellään tämän niin kuin kalan populaatiorakenteen tai pituusjakauman kautta. Eli tässä näkyy taas x-akselilla nämä kokoluokat 5 sentin välein ja y-akselilla tuo kalojen tai sen kyseisen kokoluokan osuus siitä kokonaissaalista sitten prosentteina. Ja tässä on 3 vuodelta tämä ikään kuin sama kuvaaja, eli 2006 on alkutilanne ennen poistopyynnin alkua. Ja sitten tämä keskimmäinen kuva on sitten poistopyynti ollut käynnissä 2 vuotta. Ja tämä 2012 poistopyynti on ollut käynnissä 4 vuotta. Niin, mitä tuosta nähdään on se, että alkutilanteessa siellä on aika tasaisesti kaikenkokoista kalaa. Sekä ihan pikkusta haukea, että sitten myös noita tommosia vähän suurempia haukia. Mutta sitten mitä enemmän se poistopyynti jatkuu, niin se muuttuu se koko jakama tuollaiseksi pyramidimäiseksi. Meillä on siis rakennettu tommoinen haukipyramidi ikään kuin saatu aikaan siinä niin 5 vuoden poistopyynnillä. Ja mun mielestä tuo lopputilanne kuvastaa aika hyvin sitä tilannetta, mikä monissa suomalaisissa vesistöissä on, että alamittaista sen tuntumassa olevan kala on runsaasti, mutta sen jälkeen se kala häviää sieltä vesistössä hyvin nopeasti. Ja sitten verrokkina tämmöinen välimittasäätelyjärvi, Haarajärvi, niin mikä tuossa kuvaissa pistää mieleen, että se on tietysti ollut hyvinkin erilainen jo ihan luonnostaan se alkutilanne. Että kuvaaja on hyvin eri mallinen. Mutta se, mikä myös nähdään, on se, että sen kuvaajan muoto, eli se koko rakenne, se ei ole muuttunut juurikaan tuossa kalastuksen säätelykokeen aikana. Eli käytännössä se on pysynyt siellä se populaation rakenne suhteellisen muuttumattomana sen takia, että isot yksilöt ollaan sinne vapautettu takaisin. Sitten tämmöinen erittäin hauskan näköinen kasvukuva. Eli tuolla näkyy vuosiluokat järvittäin tuolla x-akselilla ja sitten hauen pituus tuolla y-akselilla. Nämä on siis keskimääräisiä kasvuja, kunkin vuosiluokan keskimääräisiä kasvuja. Niin mikä tuosta pistää silmää, että 2008, kun alkoi se kalastuksen säätely, ruvettiin poistamaan haukia, niin hauen kasvu on nopeutunut. Erityisesti tällä isommilla järvillä, Haarajärvellä ja Hokajärvellä. Eli tavallaan kun se, mitä jyrkemmäksi toi käyrä tavallaan kääntyy tuonne ylöspäin, niin sen nopeampaa se on kasvu. Ja se johtuu tietysti siitä, että siellä on poistettu niitä haukia, niin siellä on sitten ollut vähemmän sitä kilpailua haukien välillä ja varmaan myös vähemmän kannibalismia. Eli tietyllä tavalla se haukikanta on kompensoinut sitä kalastuksen vaikutusta sitten, että hauet on kasvanut nopeammin sitten siellä. Ja ravinnon kulutuksesta sitten voidaan tästä katsoa, mitä ne vapaa-aikana siellä tekevät, eli syövät jopa toisiaan. Ja sen on keskimääräinen kulutus on ollut luokkaa 40 kiloa hehtaarilla. Että jos meidän haukikannat on ollut siellä biomassat ollut suurin piirtein 10 kiloa hehtaarilla, niin silloin se tarkoittaa sitä, että se syö suurin piirtein 4 kertaa oman painonsa verran särki- ja ahvenkalaa sitten niin kuin haukikanta vuoden aikana. Ja mikä tuossa sitten pisti silmään, että välimittasäätelyn järvissä, niin suurten haukien kulutus on merkittävää. Että vaikka niitä isoja haukia on vähän lukumäärästä, että myöskin biomassasta niitä on, ei niitä paljon yli 10%, 20% ole, mutta niiden kulutus on kuitenkin luokkaa 1/3 kokonaiskulutuksessa.
Eli se kertoo siitä, että nimenomaan isot hauet, ne on niitä kaikkein merkittävämpiä huippupetoja. Että vaikkei ne hirveästi kasvaskaan, ne kuitenkin kuluttaa sieltä sitä särkikalamassaa sitten. Ja alamittasäätelyn järvissä taas sitten pienien haukien kulutus kasvo, mikä tietysti on sitten tavallaan vaste siihen poistopyyntiin. Että kun haukia häviää sieltä, niin jäljellä olevat sitten kasvaa nopeammin. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, katsotaan vielä tämmöistä emokon vaikutusta poikasten laatuun. Eli tässä on niin kuin otettu haukiemolta, otettu mätijyviä ja kuivattu niitä. Ja tavallaan verrattu niitä sitten sen kuivapainoa sitten tuohon emon painoon ja ikään. Ja mätijyvän kuivapainohan se kertoo siitä, korreloi vahvasti sen kanssa, että kuinka paljon siinä mätijyvässä on energiaa. Ja tietysti, että mitä niin kuin energiapitoisempi mätimuna, niin sen ikään kuin enemmän se on tietysti ravintoa ja sen paremmat mahdollisuudet sillä poikasella on selvitä. Tuo on vähän tämmöinen hankala kolmiulotteinen kuva, mutta tosiaan X-akselilla on tuolla naaraan pituus ja sitten kuivapaino milligrammonaan tuolla Y-akselilla ja Z-akselilla on sitten naaraa ikä. Niin mitä tuo kuva tavallaan kertoo, että tavallaan että mitä nuorempi naaras on ja tavallaan niin sitä ikään kuin enemmän se emon pituus vaikuttaa siihen mätijyvän painoon. Eli käytännössä, että mitä nopeakasvuisempi, hyväkuntoisempi naaras, niin sen parempia mätijyviä se tuottaa. Mutta sitten toisaalta semmoisilla vanhoilla ja hidaskasvuisilla naaralla se mätijyvän kuivapaino, eli ikään kuin sen laatu, ei ole välttämättä sen parempi kuin pienillä naaraillakaan. Ja se todennäköisesti liittyy siihen niin kuin ravintotilanteeseen, että jos on hyväkasvuinen kala, niin se pystyy silloin tuottamaan sekä somaattista kasvua, eli siis niin kuin kasvamaan suuremmaksi, että tuottamaan myöskin hyvälaatuisia mätijyviä. Mutta sitten taas semmoiset ikivanhat metusalemit, jotka on jo 20-vuotiaat ja alkaa olla siellä elinkaarensa loppupuolella, niin ne ei sitten välttämättä sitten pysty enää tuottamaan niin kuin parasta mahdollista laatua olevaa mätiä sitten enää. Ja sitten tämmöinen nälkiintymiskoe tehtiin myöskin hauen poikasilla. Eli vasta korjatuneita poikasia pidettiin niin kuin poikasastiassa, tämmöisessä poikasaltaassa. Ja sitten katsottiin, että kuinka kauan ne kestää siellä sitten ruskoispussi ravinnon varassa. Niitä poikasia oli tosiaan pienitä naarata, ihan alle 30-senttisiltä ja sitten tommosilta isommilta yli 80-senttisiltä naarailta. Ja tuolla on tuo kuva, mitä tuosta nähdään, että tuossa on lämpösumma päiväasteena X-akselilla ja sitten tuo elossa olevien poikasten osuus 1 on, että kaikki on elossa ja 0 on, että kaikki on kuollut. Niin nähdään, että mitä isompi hauki, eli tämä tumma viiva, niin ne poikaset niin kuin selviää pidempään. Että ikään kuin näillä pienillä hauilla se pääjoukko alkaa kuolemaan täällä alle 400 päiväasteessa. Kun taas näillä isommilla sit se on tuolla 450 astetta, kun alkaa se pääjoukko kuolemaan. Eli käytännössä isompien haukien nämä poikaset, niin ne kestää pitemmän niin kuin ääriolosuhteissa. Et jos vaikka keväällä tulee pitkä kylmä jakso, että kasvu lakkaa ja rupeaa tulee takatalvia, lunta ja niin päin pois, niin pienempi emojen poikaset kuolee sitten aikaisemmin. Isompien haukien poikaset saattaa selvitä. Ja nyt kun varmaan kaikki on tietysti sopivan sekaisin tästä tulosten tykityksestä, niin käydään vielä lyhyesti johtopäätökset läpi. Eli koko valikoivan kalastuksen vasteita. Ja alamittasäätelyllä me saatiin 4 vuodessa häviämään kaikki suuret yksilöt niistä järvistä. Ja suuri tarkoittaa tässä mielessä yli 65 senttiä. Ja välimittasäätely tosiaan ne saatiin siellä pysymään, ne isot hauet siellä mukana. Mutta pienin haukin tällä kalastuksen säätelyllä oli sitten niin kuin paljon pienempi vaikutus. Että tietysti siinä tapahtuu kompensaatiota, että sieltä rekrytoituu koko ajan uusia haukia pyyntiin ja sitten toisaalta se kasvu nopeutuu. Ja sen takia ikään kuin pieniä haukia kyllä riittää, vaikka kalastettaisiin, mutta tosiaan isot häviää. Ja sitten tällä meidän bioenergisen mallinnuksen perusteella niin suuret hauet on merkittäviä huippupetoja, nimenomaan ne kaikkein isoimmat. Että ne kuluttaa paljon, vaikka niiden lukumäärä olisi pieni ja vaikka niin kuin kasvu olisi hidastakin.
Ja sitten tällä voi olla merkitystäkin, kun ajatellaan näitä biomanipulaatiohankkeita ja poistokalastushankkeita, missä pyritään poistamaan niin kuin särkikalaa ja muita vähäarvoista kalaa pois sitten vesien rehevöittämästä. Ja näitä juttuja aina kuulee, että sieltä poistetaan niitä isoja haukia sitten aina samalla, koska ne syö sitten ikään kuin pieniä haukia ja sitten ikään kuin haittaa myöskin tavallaan, että ne tavallaan sitten olisi niin kuin haitallisella vesillä, kun ne syö pieniä haukia ja vähentää sitä haukien kuluttamaa massaa. Mutta ainakaan meidän tulosten perusteella tällaista ei kannattaisi tehdä, että kun ne isot hauet kannattaisi ehdottomasti jättää myöskin tältä kannalta. Ja todellakin suuret naaraat siellä järvessä tai meressä tarkoittaa, että jälkeläisiä tulee sekä enemmän että parempi laatuisia. Ettei tarvitsisi sitten olla kaloja istuttelemassa toivottavasti. Ja sitten tietenkin se, että kun näitä kalastuksen säätelyhankkeita tehdään, niin tietysti pitäisi perustua sitten niin kuin aina uusimpaan tutkimustietoon, mitä saatavilla on. Kiitoksia. Jaksoitte kuunnella. Can you confirm that small pike in relation to big pike have a higher metabolic rate? Yeah, usually. At least the small pike, they allocate more energy for growth. But big pikes usually take more energy for just metabolism because they don't grow anymore so much. Okay. Yeah. Miten tuolla pienillä järvellä, niin mitä niille pienille hauille kannattaisi sun mielestä tehdä? Kannattaako siihen puuttua vai periaatteessa ottaa pois niitä pieniä? No ei niitä varmaan asiakseen kannata ottaa pois. Että jos on pieni järvi ja kalasto on lähellä luonnontilaa, niin jos sitten jonkun hauen haluaa ruuaksi ottaa ja elohopea liitteensä myrkyttää, niin se on ihan fine. Mutta ei nyt sinänsä mitään semmoista syytä, että minkä takia niitä pitäisi alkaa sitä asiakseen poistamaan. Että ehkä enemmänkin sillä tavalla, että niitä voidaan sieltä niin kuin kalastaa ilman, että sitä tulee niin kuin suurta harmia sille populaatiolle. Mutta ei ikään kuin siinä mielessä siellä olisi pakko tehdä jotain. Mutta ehkä lähinnä se, että ne isot hauet on sitten syytä säästää kalastukselta. Sitten vielä toinen, että miten sun suhde tuohon haukeen tämän prosessin aikana, kun ne isot hauet katosi sieltä toiselta järveltä, niin tämä eettinen puoli, niin mitä niille tehtiin, kun ne poistettiin oikeasti ne hengiltä vai? No siis osa siirrettiin erääseen toiseen järveen Uudellamaalla sitten tutkimusta varten, mutta suurin osa tosiaan sitten tapettiin. Ja niissä tosiaan otettiin sitten kaikki mahdolliset näytteet, mahat katsottiin ja isotooppinäytteet ja DNA-näytteet ja sitten ikänäytteet, gleitrumit tietysti, että ei ne tietysti pelkästään tapettu ja heitetty roskikseen, vaan ihan niin kuin tieteelliseen tutkimukseen sitten kaikilla mahdollisilla tavoilla. Kiitoksia. Noin summa summarum, niin tämä ylämitta on siis huomattavasti tärkeämpi kuin tuo alamitta, jos halutaan suuria kaloja säilyttää sitten ja suuria kaloja kasvattaa meidän vesiin. No sanotaan, että se on varmaan aika vesistökohtaista. Että se mikä tuossa ylämitassa tavallaan niin kuin myös pisti silmään, että se on myöskin niin kuin varmistettava, että riittävästi kalaa kasvaa siihen ylämittaan asti. Että meillä esimerkiksi tämä toinen ylämittasaatelijärvi, niin siinä tavallaan nähtiin, että isojen yksilön osuus väheni kuitenkin koko ajan, mikä kertoo siitä, että tarpeeksi kalaa ei kasva ylämittaiseksi. Että jos ylämitta on, niin silloin on myös varmistettava, että niin kuin riittävä määrä kalaa pääsee siihen ylämittaan asti. Että muutenhan se tietysti alkaa ajan kuluessa muistuttaa sitten pelkkää alamittasäätelyä, jos se kalastuspaine on liian iso.